tämä ylivoimainen lempikohta näistä kaikista lempikohdista, tämä taksonomia, niin kuin eliöiden jonkun sortin sukupuu. Tulee kauhean lohdullinen olo, että tässä tietää jotenkin, että mihin mikäkin kuuluu. Mihin kuuluu meritähti ja mihin kuuluu merimakkara ja mihin kuuluu nivelmato, mihin Minna kuuluu tonne apinat lepakoitten väliin. Mitä sä ajattelet tämmöisestä taksonomiasta? No se on kyllä niin kuin kaunis ajatus. Esineenä ihan mahdottoman kaunis, mutta myöskin sitten niin kuin, sillain niin kuin ajatuksellisesti, koska me ihmiset ei inhota mitään niin paljon kuin sitä semmoista epäjärjestystä, epävarmuutta. Kaikki ne semmoiset asiat on omiaan viemään niin kuin hengen hyvin helposti. Joo. Eli sen takia me haluttaisiin niin kuin hallita kaikkia, tietää huomisesta jo tänään. Ja sen takia me halutaan antaa jokaiselle eliölle nimi ja osoittaa sille sen paikka. Että sä kuulut tohon. Ja sitten kun me on saatu se tehtyä, niin me henkästään niin kuin sillain helpotuksesta, että lopullinen ratkaisu on tonkin osalta taas saavutettu. Mutta sen ongelmahan on nimenomaan se, että tämä taksonomia ja tämä tämmöinen luokittelu, niin se lähinnä selittää mennyttä ja se selittää nykyvää tai nykyistä. Mutta se selittää niin kuin aika huonosti tulevaa. Ja kuitenkin niin kuin sillai, että meidän pitäisi olla niin kuin kiinnostuneempia ehkä tulevasta kuin olevasta. Ja sen takia tämmöinen on tavallaan, se vähän sementoi meidän ajattelua niin kuin semmoiseksi konservatiiviseksi ja muutosvastarintaiseksi. Eli että sen takia mä en pidä tätä niin kuin, tämä on tosi hieno ja tämä selittää maailmasta paljon. Sillä on paljon selitysvoimaa, mutta ehkä meidän kuitenkin tulisi sitten ajatella myöskin sitä huomista päivää. Tämä on hyvin ihmiskeskeinen tapa järjestää maailma. Niin, kun tämä koko luontokabinettikin on vähän niin kuin ihmiskeskeinen. Eikö tämä ole ihmisen keksimä ja ihmisen järjestämä tämä niin, kabinetti? Ei meillä tietysti ole muuta kuin se ihmisen, niin kuin ihminenhän tämän, koska me ollaan ihmisiä, niin me voidaan ajatella vain ihmisen lailla. Mutta se, että tavallaan me ehkä pitäisi yrittää ajatella vähän out of ihminen. Niin, totta. Ja sitten päästä niin kuin toisenlaiseen maailman näkemykseen. Niin, että esimerkiksi mentäisiin kysymään, että jos vaikka joku muu eliölaji olisi saanut järjestää tämä luontonäyttely, niin millä hänet, että vaikka toi susi, että jos tämä, esimerkiksi tämä susi, me ystävämme, olisi halunnut tehdä luontonäyttely, niin mihin järjestykseen hän olisi sen sitten laittanut? Hänen silmänsä on kovin viisaat, kyllä hän varmasti olisi tehnyt aika hienoa. Niin mä ja luulen. Ainakin yhtä hyvä kuin tämä.